sen täältä teet? Sinun piti tulla vasta 9. Sitäkö sinä teet täällä sillä välin, kun minä olen poissa? Tässä on sinun sisäsi. No mitäs mun isäiselle on sitten tapahtunut? Hän lähti hotelliin taksiyöksi. Ja senpä... ei ihan sama. Mitäs hänelle tuli? Häntä ei kiinnosta. No joo. Ehkä tänään soittaa Arianalle ja pyytää anteeksi, että veljeni on niin idiootti. Soitan Skypen kautta. Moi Ariana. Moi. Niin... Anteeksi sitä kun... Oota hetki. Joo. Se on terveisiä Tomille. Ariana? Ariana? Nyt ei kaikki ole hyvin. James, mikä tuo Kiljonta oli? Hän ei viitsi leikkiä tyttöä. Minä en ollut se. Se oli Arjan. Se varmaan... Sille tapahtui varmaan taas jotain. No mene selvittämään sitten. Kunhan se ei taas johdu sinun veljeesi. En halua kuulla sitä enää yhtään. Olkaa te vaan täällä lemmenkäpysiä. Mikä häntä vaivaa? En tiedä. Nuoret ovat sellaisia. Minkä takia täällä on ovi auki? Ariana ei kyllä ikinä jätä ovea auki. Mitä täällä on tapahtunut? Ariana? Ariana? Taas. Sieppaus. Noin, nyt mä siivosin nää. Se ei löydä. Siinä sulle sun tyttös. Laita se sinne vankilaan. En mä sitä tarvitse. No mitä se sit tarvii? Pilata mun veljen elämä. Ai Se hankki mut ensimmäisen kerralla. Ei ihan sama. Ne pilas mun elämä. Mä luulen, että ne oli ne huumeet, mitä ne käytät. Tiedäks vaan? Ne ei oo huumeita. No mitäs ne sitten on? Ne on lääkkeitä. Joo, no ei kiinnosta. Herätys! Missä mä oon? Apua! Sä hirveys. Miten sä pääsit vankilasta? No, karkasin. Miten niin? Sä tapoit mun siskon. Miksi? No siksi, koska mä tapaan kaikki mun jakset. Sä oot ääliö. Ihan sama, oot säkin. Et sä pääset sieltä pois. Pitkään aikaa ennen kuin James on pois. Kyllä James tulee vielä hakemaan mut. Mä puhuin sen kanssa puhelimessa, se kuuli, kun mut napattiin. Ihan sama. Se ei oo ihan tyhmä. Mitä sä äsken just sanoi? Että se ei oo niin tyhmä kuin sä luulet. Ei. Mutta musta tuntuu, että... Se puhuu puhelimessa ja sä kidnappasit sen silloin, kun se puhuu puhelimessa. No en mä tiennyt, että se puhuu puhelimessa. Ei mä oo mikään jumala, en mä voi tietää kaikkea. Kyllä voit. Mä menen vartioimaan ovea. Mene. Ai. Tää on yksityisaluetta. Missä nyt toisessa? Ai mun jalka. Mä en pysty käveleen. Tom! Noin, nyt sä et saa enää henkeä. Ja se teidän käyttämä ase menee sinne. Täällä olisi käyttöä. Ariana! Mitä? Ariana! Mä oon täällä!
Jahas, täällä on todellakin käyttö. Et sä voi olla tosissas. On. Mä pilasin elämän. No et sä voit meitä molemmia laittaa tänne. No, se on siinä jumissa. Jason, on se kunnossa? Eikö mikä sun nimi oli? Ei pääse pois. Oh. Jamal James. No ihan sama, ei sen nimen nyt ole varmaan niin väliä. Viettäkää onnelliset loput. Te ette saa ruokaa tai vettä pari päivää. Tom. Annoiko sille pyssyn? En mä sitä Se anna. ampui mua jalkaan. Mistä hitsistä se sai pyssyn? Ei tässä meidän nimeä lue. Me kirjoitetaan aina omat nimet. Sehän oli hyvä idea. Tunnistetaan omista nimistä omat pyssyt. Salanimistä. Kotka ja haukka. Kiva kun paljastit ne. Kiitos hei, älypää Tom. Pidä suuski. Siinä sen aikaa kun teille tota avainta, te ette pääse pois. Ihan sama. Meidät tullaan auttaa. Ei tulla. Adios. Tulee kohta. Ei tu. Voitte kuule uskoa. James sanoi. Mulla äsken laukaus. Mä veikkaan, että se on täällä. Mennään. Tiedän. Ovi Lisää auki. tunkeilijoita. Ovi auki Pois tai- siitä. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä. Joo. Avaappa sovi niille viisastelijoille. Kastes. Pääsin sisään, autan Jamesin. Nyt mulla ei ole avainta. Avain on siellä pöydällä. Avataan ovi. Häivytään täältä. Joo. Oota, mun rosetti, mä sain sen mun siskolta. Mennään. Hei, mä sain idean. Mitä jos kostetaan noille samaan malliin? Ei. Se yksi pääsi pakoon. No, mutta toi yksi luuseri on tuolla ainakin. Joo, se vaan. Mennään.